Eikö mitä hittoa? Mitä me? Kävelet näin. Eihän se voi ampua. Eihän se niinku vasurilla voi. Kävelet näin. Kyllähän se toi niinku. Ei. Aivan vittu lää. Onks kattonut Ponteen ikinä? En mä nyt tota. Lää. Se käytit. No justi. En mä tiedä. Kai se vaihtelee puoli. No, niin. No sitten Matti menee siihen. Olkaa hyvä. Äänetit jo. Kuinka mä... Kai täynnä. Joo. Sähän oot ihan... Tää on ihan suorin onni. Pöntisen jakko. Sitten Pette. Ja otetaan se on. Miten sä niin jaat tuolle? Ei keikistellä saa. Toi mullekin on vaikea. Mä tältä puolta osaa kääntyä. Tuu toisesta suunnasta sä. Älä nyt! Eikö? Mitä? Hei, se oli hyvä. Mitäskö tota... Otetaan varoiksi vielä. Tuu selkä vastakkain. Sitten lähdetään vaan niinku eri suuntiin näin. Hei, joo, tehdään kaksintaistelua. Ei se Bondi mitään semmoista. Tässä on kaksi Bondia. Nyt sulla on ne länkkäräiden puolella. Joo, tää on hyvät pahat ja ruoat. Onks valmis? Olkapäähän. Päähän. Okei, hei se oli. Se oli täs. Kokeillaanko sitä passosandia? Voitaanhan me kokeilla. Meidän videokuvaus meni niin äkkiä. Joo. No, kato tässä kehittyy. Mitä tota toi... Raineen? Mikä toi rumpusoundi tuolla on?